Jokerit pelaa oman historiansa ja koko KHL-historian pisintä ottelua Moskovan TSSKA:n vieraana konferenssivälierien viidennessä ottelussa. Takana on jo 4 jatkoerää ja kaikkiaan 140 minuuttia. Ottelun 8. erä käynnistyy lukemien ollessa yhä 1-1. Jokerien maalin iski avauserässä päätylaudasta maalin kulmalle kimmonneesta kiekosta Brian O'Neill ja TSSKA:n ampui maalin edessä kaaduttuaan tasoihin Kirill Kaprizov. Ottelu on ollut thrilleri, jossa on riittänyt jännitettävää molemmissa päissä. Esimerkiksi ensimmäisen jatkoerän loppuhetä Jokerien Mika Niemi epäonnistui yrityksessään läpiajosta ja Sami Lepistö osui aiemmin samassa erässä tolppaan. Neljännessä jatkoerässä Eeli Tolvanen karkasi läpiajoon, mutta Ötska-maalivahti Ilja Sorokin torppasi laukauksen olkapäällään. Jokerien maalivahti Karri Rämö on ollut toistaiseksi joukkueensa sankari venymällä useisiin loistopelastuksiin. Jokerit oli muun muassa toisessa jatkoerässä monin paikoin pesukoneessa, mutta selvisi Rämön vakaiden otteiden siivittämänä takaiskuitta. Neljännessä jatkoerässä ajassa 127,46 koettiin sydämentykytyksiä, kun TSSKA:n Romanov Ljubimov löi kiekon Jokerien maaliin. Geoffrey Platet oli kuitenkin ajanut päin jokerivahtirämöä ja osuma hylättiin videotarkistuksen jälkeen. Rämöllä on toistaiseksi 81 torjuntaa, Sorokinilla 45, ja peliä on siis takana jo 140 minuuttia. Jokerien historian aiempi ennätysottelu oli vuonna 2000 SM-liigassa 3-2 voittoon päättynyt ottelu Lukkoa vastaan. Se ratkesi ajassa 95,27. Ötska-Jokerit on nyt myös koko KHL-historian pisin ottelu. Aiempi ennätys oli Leprahan ja Donbassin välinen vääntö vuodelta 2014. Ukrainalainen Donbass nappasi tuolloin 4-3 vierasvoiton neljännessä jatkoerässä ajassa 126,14. Jokerit on TSSKA:ta vastaan veitsi kurkulla, sillä moskovalaiset etenisivät voittaessaan KHL:n läntisen konferenssin finaaleihin. Moskovalaiset johtavat ottelusarjaa 3-1 ja jatkopaikkaan vaaditaan 4 voittoa. Juttua päivitetty viimeisimmäksi 23.3. kello 12.4. jatkoerän päätyttyä.